Ei vitsi. Jos tän sais pysymään. Mä näytän mun puhelinta. Okay. Pitkästä älä katso sitä mun puhelinta. Pitkästä aikaa tosiaan video. Tässä videossa me kerrotaan vähän tämän videon tulevaisuudesta. Katsotaan mitä tästä videosta. Vitsi! No niin, eli siis tosiaan me kerrotaan vähän tämän kanalin tulevaisuudesta. Nyt on tulossa pari Kriba-videot ja kerrotaan monenlaista alueita striimejä. Nyt kello on 9 ja me laitan vielä. No ei se oo soppaa vielä. Vitsi mä oikeesti. Hiukan. Ja no, tää oli tällainen lyhyt video. Moro.